Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Kirjoja me ollaan karsittu aika paljon jo aikaisemmin pois, mutta silti niitä on ainakin melkein 1 pahvilaatikollinen vieläkin tallessa. Mutta minä uskon, että me karsitaan näistä nyt vielä kiertoon joitakin kirjoja ja ihan jotkut lemppareimmat jää tonne talteen. Mutta se kyllä täytyy sanoa, että nykyään on tosi paljon helpompi karsia tämmöisten juttujen osalta, koska minä sain Simolta toissa jouluna joululahjaksi just tämmöisen e-lukulaitteen, että tää on Kindle. Niin tää kyllä auttaa tosi paljon meidän pakkausongelmissa, että täällä vaan kulkee kaikki kirjat mukana ilman, että ne vie näin paljon tilaa ja painaa tosi paljon. Niin tää kyllä helpottaa tälleen pakuun muuttajan elämää paljon. Ja minä olen kyllä tykännyt käyttää tätä tosi paljon, että ennen minä ajattelin, että se pitää kyllä olla ihan fyysinen kirja ja tuntea se kirja ja sivuja kääntää ja muuta, mutta kyllä minusta on tääkin toiminut tosi hyvin. Ja kyllähän tässäkin saa kääntää sivuja ja muuta, että olen kyllä tykännyt tästä tosi paljon. Ja tää lähtee ehdottomasti mukaan matkaan. Ja sitten muutenkin nykyaikana esimerkiksi ei tarvi olla CD-levyä samanlaista pinoa, koska on vaan suoratoistopalveluita ja sama sit leffojen ja TV-ohjelmienkin suhteen, niin tommoset säästää kyllä paljon just sit tämmöstä fyysistä tavaraa ja tilaa. Sitten me haluttiin, että me kaikki nuo ylijäämä, esimerkiksi vaikka sähkökamat ja jotain putken osia otetaan mukaan, koska jos jotain käy, niin sitten on helppo korjata, että ei tarvitse heti mennä ostamaan tai uutta. Ja sitten kun ei ole hirveästi vie edes tilaa autosta, niin me nyt pakataan niitä mukaan. Ja sitten ostettiin muutama tämmönen muoviboksi, mihin me otetaan tunkea näitä ylijäämäkamoja. Just esim. Vaikka sähkömittari tai yleismittari. Pystyy just aika hyvin katsoa, että mikä olisi pielessä esim. Jossain sähköjutuissa. Nyt tää kannattaa ainakin olla. Eikä tää vie hirveästi edes tilaa. Että se ainakin lähtee mukaan ja sitten hirveän määrä jää tämmöstä johtoa ylimääräiseksi. Ja sitten karsi, jos ei tarvii sitten näitä. Vesiputkeen jäi kanssa aika paljon yli, et en tiedä mitä sille tekee, mutta ei kyllä hänelle ainakaan mukaan varma. Ja sitten tässä esim. Tää tietokoneen tää tuuletin, mikä sitten jossain vaiheessa ehkä saadaan piiritettyä tonne autoon. Että tää ainakin lähtee mukaan. Sitten jotain sulakkeita. Ei varmaan tarvii, koska ei automaattisuokkeen pitäisi hajota ikinä. Esim. Ja sit näitä johtoja tietysti eri paksuisia ja sit eri värisiä, että niitä ei sillä niinku värillä ole mitään väliä, vaan sillä sen johdon paksuudella on vaan väliä. Et se on vaan niinku selkeyden vuoksi eri värisiä. Et se väri ei kerro mitään. Että ei se sähkö tiedä minkä värin se johto on. Tai se suojakuori. Sitten noita. Ja sitten tää, mikä tää on tää. Meillä puristettiin nää akkukengät, niin täällä saa aika helposti tehtyä noin. Kengät. Ettei jää löysäksi noin akkukengät ja tulipaloa. Et ne kaikki jäi tänne. Et näitä ei tarvitse kyllä tien päällä ollenkaan, että niiden pitäisi kestää hirveän monta vuotta nyt akkujohtojen.
Sitten mitä vaan tarvis mukaan on. Just esim. Tää tuuletin ja tää yleismittari, mitä asennetaan jossain vaiheessa. Tietty jotkut hanskat. Hakattuja joskus aikaisemmin nää tämmöiset pienet laatikot, mistä löytyy just noita akkukenkiä ja jotain nippusiteitä. Et nekin jää säilytykseen nää. Et ei tarvii mukaan noita. Ja sitten tietysti porakone lähtee mukaan, että sillä saa jotain pieniä tehtyä helposti. Että onneksi kesti koko remontin ajan ja kyllä se vieläkin toimii. Vaikka työtunteja tulee tosi paljon, että kyllä se vieläkin toimii. Että se on kyllä hyvä, ettei ollut turha. Tästä on tää kyllä hieman vanhakin. Ostettu monta vuotta sitten, nyt ei pelkästään tätä projektia varten ole ostettu. Mut nyt sille tuli kyllä tosi paljon käyttöä. Ja sitten tässä on jotain muita pieniä työkaluja. Mitä on tarvinnut tässä projektin aikana? En tiedä. Ehkä tästä pitää karsia jotain vielä pois, mutta katsotaan sitten joskus jaksaa. Tässä on jotain teriä tuohon porakoneeseen. Et noihin sähköjuttuihin piti kyllä jonkun verran ostaa itse noita työkaluja. Nyt en mä tiedä haittaako se. Niin sit tulevaisuudessakin niillä varmasti jotain käyttöä, että pystyy esim. Vaikka ton tuulettimen asentaa jälkikäteenkin. Et se on just hyvä. Ja sit noissa vesiasennuksissa ei tarvinnut kyllä hirveästi mitään semmoista ainoastaan ne leikkurit tarvittiin ja sitten tarvittiin tietysti jotain jakoavaimia siihen. Mutta ei ne nyt kuitenkaan hirmu isolla jää kuitenkaan tullut. Vaikka luulisi ehkä. Niin, ja sitten ei kuitenkaan tarvii niin esim. Vaikka jotain sirkkää ottaa mukaan sinne matkalle. Et porakoneella ja sitten noilla pienillä tuolla mittarilla ehkä pitäisi selvitä toivon mukaan. Ja sitten noilla pienillä työkalusetillä. No sitten jos tarvii jotain, niin kyllä kaupasta saa. Sittenhän meillä on tietenkin mukana myös kaikenlaista tekniikkaa aika paljonkin. Ja nekin oikeastaan vie sit vaan suoraan omille paikoille. Et meillä lähtee paljon just molempien tietokonejutut ja laturit ja sitten kaikki kamerajutut ja mikkijutut ja jalustat ja kaikenlaisia johtoja ja kaapeleita ja näyttöjä. Vaikka mitä oikeastaan mukaan. Ja sitten just on muutama matkalaturi ja muistikortteja ja kaikkea aika paljon. Mutta ne löytää kyllä sitten omat paikkansa. Sitten meillä on kokonaan yksi pahvilaatikko niin kuin muistojuttuja täynnä, että siellä on just meidän molempien ylioppilaslakit. Ja sitten täällä on myös meidän molempien opiskeluaikaiset AMK-haalaritkin vielä tallessa. Me ei olla ainakaan vielä nyt näistä luovuttu. Minulla oli tommoset pinkit ja sitten Simolla oli tämmöiset keltaiset. Niin nämä on just semmosia juttuja, mitkä ei lähde pakuun mukaan, mutta sit saattaa jäädä kuitenkin johonkin muistolaatikoihin vielä talteen. Koska minusta tuntuu, että me ei olla vielä luopumassa noista. Ja sitten sinne samaan laatikkoon menee myös meidän todistuksia ja muita varmaan säilytykseen. Sitten tuolla muistolaatikossa on myös tämmöinen meidän matkapäiväkirja vihko, jossa on meidän eri reissuilta kaikkia merkintöjä, niin minusta tuntuu, että tää lähtee kyllä mukaan, niin tänne tulee sitten uusistakin reissuista juttuja. Ja sitten täällä on muutenkin matkamuistoja Lofoteilta tämmönen pullo ja muuta, niin osa menee kyllä säilöön ja
uskon, että vaan muutama juttu tuosta laatikosta lähtee sitten mukaan. Sitten mukaan tietenkin lähes sit isompina tavaroina just Simon pyörä ja pyöräilytarvikkeet ja sitten muitakin meidän urheiluvälineitä ja sitten just riippukeinua ja muuta kaikenlaista. Mutta pääosin me nyt aiotaan ihan siirtää suoraan sinne pakuun kaikki omille paikoille ja tosiaan kaikki menee sitten suoraan kaappeihin ja sinne varaston puolelle tulee sitten noita säilytyslaatikoita, mihin saa sitten semmosia ei joka päivä tarvittavia juttuja hyvin järjesteltyä. No nyt meidän muuttolaatikot alkaa olla tyhjiä, että on käyty nyt läpi suuri osa, että sinne jäi vielä muutama vielä käymättä. Nyt alkaa olla kaikki elämisen tarvittavat tavarat katsottu.